Moi, mä oon Juliana, mä oon 3 lapsen äiti ja minä haluaisin kertoa teille, miksi mä popsin näitä Pergaglow-pastilleja. No, totuus on se, että tällä hetkellä meidän perheen nuorimmainen eli 1,5-vuotias prinsessa herää joka päivä 6 ja 7 välillä ja siitä mun päivä alkaa ja mä en jaksaisi rehellisesti sanottuna tätä arkea, jos mulla ei olisi näitä. Eli ekana kun mä nousen sängystä, mä otan pastillin ja sen voimalla mä sitten hoidan koko aamun. Se antaa mulle sen tarvittavan energiapiikin. Ja siellä mä häärään, laitan aamiaisia ja autan pukemisissa ja saatan nämä vanhemmat lapset kouluun ja päiväkotiin. Sen jälkeen mä jään hoitamaan tätä meidän perheen pienintä. No sitten joskus puolen päivän aikaan taas energiat alkaa laskea ja onneksi mulla on näitä, niin mä otan taas yhden pastillin, jolla mä jaksan taas muutaman tunnin porskuttaa näillä vähillä unilla, mitkä minulla on tällä hetkellä joka yö. Olen myös kuullut kaikenlaisia tarinoita ja tämän tuotteen ylistämisestä. Toiset ovat käyttäneet tämmöisenä kuurina pitkän sairauden jälkeen tai antibioottikuurin jälkeen, jonka jälkeen vatsa on alkanut voimaan paremmin. Olen kuullut tarinoita, kun sen hiukset ovat tuuhentuneet, eivät enää katkeile niin paljon, samoin kynnet. Olen kuullut muilta yrittäjiltä, joogayrittäjiltä ja kuntosaliyrittäjiltä, miten siellä henkilökunta popsii näitä. Ja myös asiakkaat ovat tykänneet ottaa ennen harjoitusta ikään kuin boostina tai sitten palauttavana elementtinä. Eli mitä nämä ovat? Nämä ovat täysin luonnollisia, fermentoituneesta siitepölystä valmistettut sellaiset pureskeltavat pastillit, joita on helppo napata mukaan. Sä voit ottaa päivässä 1 tai 2, ehkä 3kin vielä käy. Ja nämä ovat täynnä kaikenlaista hyvää ainetta, jolla voit ravita sun kehosi. Ensyymejä, vatsasi hyvinvointia varten, mineraaleja, luustoa, myös omega-3 ja 6, myös aivotoimintaa, kognitiivinen toiminta, muistia parantamaan. Se on paljon muuta. Eli siinä on noin 240 biologisesti aktiivista ainetta, jolla voit tukea hyvinvointiasi. Mutta ei tätä kaikkea tarvitse tietää. Ota, popsi ja näe itse. Koodilla PERGA10 nyt saat 10% alennusta ensimmäisestä tilauksestani. Suuntaa osoitteeseen pergaglow.com ja testaa.